Tervetuloa kotitietokoneverkkokauppaan. Meidän kokemuksemme käytettyjen tietokoneiden myynnistä lähtee jo vuodesta 2005 ja kattaa tuhansia myytyjä tietokoneita. Miksi sitten kannattaisi ostaa käytetty yritystietokone? Ensinnäkin, yrityskäyttöön tarkoitetut koneet rakennetaan erittäin kestävän rungon sisälle, sekä niiden komponentit ovat paljon laadukkaampia. Uuden koneen hinta on yleensä jopa 1 500 € tai enemmän. Markettien koneisiin puolestaan käytetään jo vanhempia ja huonolaatuisia komponentteja, sekä koneen runko on taipuvaa muovia. Näiden hinta on yleensä 500 € molemmin puolin. Yksinkertainen vastaus on siis hinta-laatu-suhde sekä käytetyn koneen ekologisuus. Ostamalla käytetyn koneen suojelet samalla luontoa, koska tietokoneiden valmistaminen kuluttaa paljon luonnonvaroja. Malleja löytyy runsaasti niin työhön, opiskeluun, kotikäyttöön kuin pelaamiseenkin. Jos kysyttävää ilmenee, niin laitappa meille WhatsApp-viestinumeroon 050 506 1049 tai sähköpostilla myynti@kotitietokone.fi. Etsitään yhdessä sinulle paras ratkaisu tarpeesi mukaan.